Et tosissaan mä oon Humalamäen Olli, tuun tuolta Etelä-Savosta Mikkelistä. Toimin siellä Etelä-Savon LAPE-hankkeen erityisen ja vaativan tason koordinaattorina. Ja yksinkertainen mies esittää hyvin yksinkertaisen esityksen. Me tehdään aika simppeleitä kokeiluja. Nämä ei ole mitään maailmoja muuttavia, mutta meillä on aika semmoinen insinöörilogiikka näissä kaikissa asioissa, joita me tehdään. Mutta kerron pikkasen niistä. Eli meillä on 20 työpajaa meidän toimijoiden kanssa pyöritetty monitoimijaisesta arvioinnista. Ja tämä on se lista, jotka meidän toimijat on meidän LAPE-hankkeen kanssa määritellyt. Mitä me halutaan monitoimijaisella arvioinnilla saavuttaa? On selkeämpi palvelurakenne niin perheiden kuin muiden ammattilaistenkin näkökulmasta. Lasten ja perheiden vahvempi osallistuminen arviointiin ja osallisuuden nostaminen. Se koettiin tosi suureksi ongelmaksi, että meidän arviointi tapahtuu joko face-to-face yhden toimijan kanssa tai sitten kokonaan selän takana. Apu ja tuki olisi saatavissa varhaisemmassa vaiheessa Etelä-Savossa. Päästäisiin pois lähetteistä ja lähettämisen kulttuurista kohti sitä yhteistä työtä. Tämä tulee ihan meidän osallisuustyöskentelystä. Yksikään meidän perheistä ei ole koskaan sanonut, että lähetteet on hirveän hyvä asia heidän kannaltaan. Pyrittäisiin pääsemään tällaiseen uudenlaiseen hallinnonalat ja yksiköt ylittävään työpariuteen. Päästäisiin tuulettamaan meidän rakenteita, rakentamaan uudenlaista toimintakulttuuria. Sekä se, että ammatillinen osaaminen kumuloituisi, ymmärrettäisiin enemmän, mitä me teemme. Meillä on se ongelma aina, on varmaan aiemminkin sanonut näissä päivissä, että meillä on hirveästi oletuksia toistemme työn sisällöistä. Kun meillä on oletuksia, meille alkaa syntyä vaatimuksia. Ja kun sen kaiken oletusten ja vaatimusten keskellä on se perhe, niin se perhe on se, joka joutuu pettymään. Ja ne toimijat on ne, jotka konfliktoituu, jos ne vaatimukset ei ole realistisia sille toiselle toimijalle. Tietenkin päällekkäisen työn vähentäminen on tavoitteena. Ja loppujen lopuksi tarkoituksena on semmoinen kaunis utopia, yksi lapsi, yksi suunnitelma, joka toivottavasti toteutuu jossain vaiheessa. Meidän kokeilut kattaa 6 pilottikohdetta tällä hetkellä, eli meillä on Mikkelin neuvolatiimi ja Mikkelin koulutiimi. Siinä on kytkös tuonne meidän vaativaa osaaja-alustaa, josta tosi nopeasti sanon loppupuolella. Mäntyharjun perhetiimi, Pieksämäen varhaiskasvatus, Pieksämäen koulu ja Pieksämäen neuvola. Nämä on, Pieksämäen osuus on semmoinen, joka alkaa syksyllä. Noi Essoten tai Mikkelin ympäristössä olevat pilotit toimii tällä hetkellä. Mikkelin neuvolatiimi ja koulutiimi on pisimmällä, ja kerron pikkasen tuosta neuvolatiimistä esimerkkinä meidän monitoimijaisesta arvioinnista. Eli siellä on rakennettu omat koontilomakkeet, on tehty viikoittaiset palaverit, ja niissä toteutuu sekä vertikaalinen että horisontaalinen integraatio. Tuossa näkyy tämmöisenä hieman monimutkaisena häkkyränä, että mitä me ollaan hakemassa. Eli nyt puhutaan Mikkelistä, niin Mikkeli on jakaantunut 5 koulutiimiin. Me kokeillaan yhdessä niistä koulutiimeistä sitä monitoimijaista arviointia. Ja tuossa näkyy oikeastaan vähän sitä punaista lankaa, mitä me LAPEssa ollaan tekemässä. Että vasemmalta lähtee kohtaamispaikat ja perheneuvoverkosto, joka on oma monitoimijainen rakenteensa. Sitten tulee tässä keskellä tämä monitoimijainen arviointi. Ja se päätyy sitten loppujen lopuksi systeemiseen lastensuojelumalliin. Ja tarkoituksena meillä on, että systeemisen lastensuojelumallin arviointia pystyttäisiin jo tekemään tuolla perustasolla. Se ei tapahdukaan enää vaan ja ainoastaan erityisen tason toimesta, vaan ne sinne ohjautuvat perheet arvioidaan jo niin varhaisessa vaiheessa kuin mahdollista. No vähän esittelen sitä perhetiimiä, että mitä meillä on niin kuin viime vuoden syksystä asti tehty, eli Mikkelin neuvolasta löytyy tämmöinen erityistyöntekijäryhmä, joka on siis perustason työntekijöitä. Siellä on perheohjaajia, perheterapeutteja, psykologeja, puheterapeutteja, toimintaterapeutteja ja lääkäri, niiden terveydenhoitajan lisäksi. Eli tämä porukka on kiinteä osa neuvolatoimintaa, ja he muodostaa sen perustason. He tekevät sekä perheneuvolatyötä että sitten lastenneuvolatyötä. Ja tämä on tosissaan, tämän kaltainen rakenne on aloittanut syksyllä. Ja nyt se, mikä keväällä on aloittanut, on se, että meidän lapsiperheiden sosiaalityöstä jalkaantuu tänne neuvolatiimiin joka viikko
kaksi kappaletta työntekijöitä, työpari, ohjaaja ja sosiaalityöntekijä, jotka tuo sen erityisen tason osaamisen arvion sinne perustasolle. Ja samaan aikaan sinne jalkaantuu siihen samaan tiimiin lasten erityisen tuen yksiköstä, joka on meillä pääasiassa psykiatrinen yksikkö, niin tuossa on väärä akuutti- ja konsultaatiotiimi. Meillä pikkulapsipsykiatrian tiimistä jalkautuu kaksi työntekijää myöskin sinne. Ja ajatuksena tosissaan on se, että kun tehdään sitä arviota, niin sieltä löytyy konkreettisesti viikon välein ne osaajat. Sinällään tämä ei ole varmaan mitään kovin uutta, mutta se mitä me ollaan lähdetty tässä hakemaan on se, että näitä verkostoja ei kasata keissien pohjalta sillä tavalla, että plärätään kaikkien kalentereita ja katsotaan, että uppista keikkaa, se on 7 viikon päässä. Vaan kun tämä on rakenteissa sisällä, niin tämä tapahtuu joka kerta, joka viikko. Ja tässä pikkuhiljaa rupeaa se osaaminen kumuloitumaan. Ja yhä varhaisemmassa vaiheessa ne konsultaatiot tulee. Tässä on 2 eri linjaa tässä neuvolassa. Eli tuossa on selkeä konsultatiivinen linja ja sitten ihan selkeä tuommoinen, missä perhe on hyvin keskeisesti mukana. Eli kun on tieto siitä, että tarvitaan monitoimista apua ja arviointia, niin se työntekijä, yleensä terveydenhoitaja, varaa tuommoisen nopa-ajan parillisen viikon tiistaina ja kasataan nämä toimijat, jotka siinä on, ja tehdään monitoimijainen arviointi perheen kanssa, perhe on läsnä. Ja se toimii sillä tavalla, että kun puhuin siitä koontilomakkeesta, niin tämä työntekijä, joka varaa sen ajan, on se lähityöntekijä. Hän on jo siihen laittanut oman osaamisensa ja suunnitelmansa ja arviointiensa, mutta hän kerää myös sen perheen näkemykset. Mitä perhe toivoo, näkee, mitä kokee vahvuuksikseen. Ja sen jälkeen tuossa monitoimiaisessa arvioinnissa sitä lomaketta lähdetään täydentämään. Lähdetään rakentamaan sitä sekä yhteistä näkemystä, mutta myös jokainen toimija määrittelee siihen perheen kanssa, että mikä heidän roolinsa ja vastuunsa on. Jolloin kun siitä tilanteesta lähdetään pois, niin sillä perheellä on yksi paperi, jossa näkyy ne toimijat, jotka hänellä on, ja mistä ne toimijat vastaa. Tämä alempi linja on nyt sitten sitä, että epäily siitä, että tarvitaan monitoimijaista apua tai arvioita. Ei välttämättä ole vielä tietoa, eikä välttämättä haluta viedä vielä niin pitkälle sitä toimintaa, jolloin ajatuksena on tällainen konsultatiivinen. Me pikkasen yrkäiltiin Lapessa tätä, koska tämä on toimijoiden välistä yhteistyötä, mutta annettiin periksi, koska sille oli ihan hirvittävän suuri tarve. Eli tässäkin tapauksessa perheeltä kysytään lupa. Saanko viedä teidän asian tämän kaltaiseen toimintaan? Jos perhe sanoo ei, niin sit sitä ei viedä. Vielä ei ole kukaan sanonut, etteikö saisi viedä. Mutta sen luvan perusteella tehdään sitten niinku paperinomainen konsultaatio. Se on sitten huomattavasti napakampi, noin 20-30 minuuttia per keissi. Käydään läpi, mitä kukakin tekee, mitä osaamista on, mitä näkemyksiä tähän niinku halutaan tuoda mukaan. Ja ajatus on myös se, että kun meillä on niitä perheitä, joilla on vaikka 7 eri toimijaa, niin me päästään tiputtaa niitä toimijoita myös pois. Ne perheet ei todellakaan tarvii niitä kaikkia, vaan me päästään siihen, että me pystytään koordinaatiota, tai niin kuin päästään siihen koordinaatioon ja päästään määrittelemään, että kenen apu on tässä hetkessä se kaikkein tärkein. Ja myös perhe saa siinä tosi ison roolin, että ketä he toivovat, että kuka lähtee viemään näitä eteenpäin. No sitten oikeastaan päästään ihan tänne loppupuolelle, eli tämä on nyt yksi osa, eli monitoimijaisen arvioinnin tiimityöskentely, mistä mä nyt puhuin. Mutta me pyritään samaan logiikkaan kaikessa meidän palvelutuotannossa, meidän Etelä-Savossa ja Etelä-Savon Lapessa. Eli meillä löytyy samalla logiikalla toimivia järjestelmiä, perheneuvoverkosto, mistä olin alkuvuonna puhumassa, nyt tämä monitoimijaisen arvioinnin tiimityöskentely, sitten se erityisen tason toiminta on se, että lastensuojelun moniammatillisesta asiantuntijatyöryhmästä rakennetaan, sinne otetaan myös sivistyspuoli mukaan, siitä rakennetaan laajempi kokonaisuus. Ja sitten ylimpänä on sitten Etelä-Savon alueen vaativan tason tällainen osuuskuntamalli, jolla päästään kiinni sitten niihin vaativiin tapauksiin sillä tavalla, että me ei tarvitse kysyä heti, kun apu alkaa, että kuka maksaa. Kaikki maksaa.
no mitäs jatkossa sitten? Meillä on pilotteihin lähdetty tosi matalalla kynnyksellä. Meillä ei ole hirveästi lähdetty ahdistelemaan, että voidaanko ottaa käyttöön vai ei. Ollaan otettu. Meillä kaikissa piloteissa on, mitä tuossa 6 mainittiin, niin samankaltaisia elementtejä, mutta ollaan pyritty kaikki 6 rakentaa pikkasen erilaiseksi, että siihen tulee sitä variaatiota, että me päästään niin kuin sisäisesti myös benchmarkkaamaan, että mikä siellä toimii ja mikä ei. Päästään ottaa kiinni niistä asioista ja voidaan sitten lähteä jakamaan isommalle. Meillä on tarkoitus toteuttaa syksyllä näiden pilottitiimien vertaisarviointi ja maakunnallinen räätälöinti, eli sitten niiden perusteella tehdään tuonne maakuntasuunnitelmaan sit sitä, että kuinka meidän monitoimijainen arviointi tarkoittaa, mitä se tarkoittaa Etelä-Savossa. Ja se laajenee sitten tuon meidän lapset, perheet, nuoret johtoryhmän kautta koko maakuntaan. Ja toivet ja tarpeet laitoin tuohon vielä loppuun, eli Common Approachista ollaan erittäin kiinnostuneita sekä tuon monitoimijaisen arvioinnitiimeissä että vaativassa osaaja-alustassa, kun se, oliko se viime vuoden lopussa, siitä lähdettiin THL:llä puhumaan ja esittelemään, niin me ollaan kaikissa niissä monessa työryhmässä näytetty tuo pylpyrä, ja joka ikisessä ollaan oltu hirveän kiinnostuneita. Jokainen pilotti on rakennettu sen pohjalle, että jos tämä pylpyrä tulee käyttöön, niin me voidaan ottaa se niin nopeasti kuin mahdollista. Ja se keskustelu, mitä me ollaan näissä puhuttu, on nimenomaan se, että välttämättä se ei ole niin kuin sen pelkän arvioinnin väline, mutta se on se alusta, jolla me päästään puhumaan kaikki samaa kieltä. Me päästään liittymään eri tulokulmista, sen lapsen näkökulmasta siihen kokonaisuuteen. Ja sitten tämä ikuinen narina tästä, että potilas- ja asiakastietojärjestelmät tuottavat 36-vuotiaalle miehelle ylimääräisiä harmaita hiuksia. Se on oikeasti aivan sietämätöntä, mutta toivottavasti siihen tulee jotain ratkaisua. Mä just huomasin, että sulle ei ainakaan vielä ole. On pari. Mutta kiitoksia paljon. Tällainen kokonaisuus on nyt. Kiitos, Olli. Aivan loistavaa. Ja nyt me siis tiedämme, missä on ainakin yksi pilottialue sitten. Tämän. Nimenomaan. Joo. Niin, ihan jollekin yhdelle kysymykselle olisi nyt aikaa, jos on mielessä. Mä olen tarpeeksi lähellä mikistä. Joo, ihan lyhyt kysymys. Mä jäin kaipaamaan, että mä en nähnyt sitten sitä sosiaalihuoltolain mukaista lapsiperheiden kanssa tehtävää sosiaalityötä, niin kuin vaikka lapsi on erityistä tukea tarvitseva, se tarvitsee sosiaalityöntekijän, vaan siinä mentiin suoraan lastensuojeluun, niin... Vastaus johtuu siitä, että meillä edelleenkin on tuossa Essotessa lastensuojelu jaettu vähän mössömäisesti. Se ei ole hyvä ratkaisu, eli meillä kaikki tekee vähän niin kuin kaikkea. Ja se lähtökohta, että se joka jalkaantuu sinne on se SHL, perhesosiaalityöntekijä. Mutta että me kutsutaan kaikkeen nimellä lastensuojelu ja siitä tulee se linkki sitten, mutta että mä näkisin, että meillä siinä sen lastensuojelun organisoimisessa ollaan pikkasen jälkijunassa. Että mun mielestä se olisi hyvä rakenne, että meillä pikkasen eriytettäisiin niitä. Seuraavaksi olisi tulossa Satakunnasta Heli Mäkelä ja Tarja Sosala kertomaan meille lasta odottavan päihdeperheen prosessista. Tervehdys kaikille Satakunnasta tuolta Suomen länsirannikolta. Meillä on siis semmoinen vähän yli 200 000 asukkaan maakunta siellä ja sellaista ihan yhteistä maakuntaa meillä ei vielä ole olemassa. Meillä on 17 kuntaa, mutta nyt tätä sote- ja maakuntavalmistelua hyvällä draivilla viedään eteenpäin. Mun nimi on tosiaan Heli Mäkelä ja mä oon töissä Satakunnan Lapessa projektisuunnittelijana. Ja sitten mä oon ihan vaan kätilö tuolta Satakunnan keskussairaalasta ja mä oon myös terveydenhoitaja ja tutkinto ja myös päihdetyön erikoisammattitutkinto. Olen työskennellyt Satakunnan keskussairaalassa vuodesta 2003 lähtien ja 2005 lähtien meillä on ollut tämä HAL-poliklinikka äitiyspoliklinikan yhteydessä. Ja niin kuin meidät jo esiteltiinkin, niin aiheena tosiaan tässä moniammatillisessa näkökulmassa nyt nämä lasta odottavan päihdeperheen asiat. Mutta Satakunnassa tehtävästä monialaisesta työskentelystä sen verran, että tosiaan osana Satakunnan Lapea on tehty myös tätä monialasta tai monitoimiaista työskentelyä ja meillä on erityis- ja vaativimman tason palveluiden työryhmä, joka on miettinyt tätä monialaisen arvioinnin mallia siellä Satakunnassa.
ja ilo kuulla tästä Common Approachista täällä. Mutta sen lisäksi on mietitty näitä vertikaalisia ja horisontaalisia ammattilaisten välisiä yhteistyömuotoja ja isona kuvana tavoitteena varmistaa tosiaan tämä erityisosaamisen tuki siellä perustasolla koko maakunnan tasolla yhtenäisenä ja sitten tosiaan koota kaikki eri palveluiden voimavarat yhteen niin, että ne lapset, nuoret ja perheet saa sen tarvitsemansa tuen ja palvelun. Ja yhtenä osana tätä meillä on nyt sitten työstetty tätä lasta odottavan päihdeperheen prosessia. Ja isona tavoitteena tietysti tukea ja auttaa niitä lasta odottavia päihdeperheitä ja se, että koko maakunnassa olisi yhtenäinen käytäntö ja niin, että kaikki maakunnan perheet saisi sitten yhtäläistä hoitoa ja tukea. Me on muun muassa piirretty tällaisia prosessikuvauksia ja tähän koottu tavallaan isona kuvana yhteen sitä, että mitä kaikkia tahoja tähän verkostoidaan yhteistyöhön, mutta tässähän työskentelee siis perustason työntekijöitä, erityistason työntekijöitä, mutta myös sitten tavallaan yhteistyössä terveyspalveluiden työntekijöitä, sosiaalipalveluiden työntekijöitä, mutta myös järjestöjä ja sitten tosiaan pohdittu myös tuota dokumentointiin liittyvää asiaa. Mutta tässä päihdeperheen asiassa yhteistyötä tehdään niin, että keskeiset toimijat on tosiaan tämä neuvola ja sitten sairaanhoitopiirin halvastaanoton ammattilaiset. Ja unohtamatta gynekologia, sosiaalityöntekijää tai työntekijöitä, meidän pikkulapsityöryhmää, äidin päihdehoitopaikkaa, jos sellainen on olemassa, lastenlääkäriä ja sitten äidin muista hoitotahoista muodostuvia ammattilaisia, sosiaalipediatriaa ja sitten järjestöjä. Mutta meillä tämä työskentely lasta odottavan päihdeperheen kanssa lähtee liikkeelle tuolta neuvolasta ja tässä on tavallaan piirrettynä sitä kuvioa, millä se sieltä neuvolasta lähtee liikkeelle. Tarja puhuu siitä hetken kuluttua vähän enemmän, mutta tavallaan näistä audit-mittareista lähdetään liikkeelle ja sen avulla toivotaan, että löydetään sitten ne apua tarvitsevat perheet, jotka ei ole jo tiedossa tässä kohtaa ja voidaan käynnistää se yhteistyö sitten sen perus- ja erityistason ja muiden palveluiden välillä. Joo, eli mä kerron nyt omasta työstäni HAL-poliklinikalla ja aloitan tästä äitiysneuvolan osuudesta. Eli siellä on tärkeää, että riskiäidit tunnistetaan mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja äideille neuvolassa tehdään ensikäynnillä toi AUDIT-C-kysely, eli se on hieman lyhyempi kuin se AUDIT-kysely. AUDIT-kysely tehdään isille ja totakin haettiin jonkun aikaa, että mikä kysely otetaan käyttöön, mutta neuvolat koki, että AUDIT-C olisi niinku parhain. Mutta sitten kun he on meillä ensi käynnillä, niin sitten me tehdään vielä se audit-kysely sitten. Eli me otettiin pisterajaksi, niin ensin meillä oli toi 5, mutta sitten meillä oli niin paljon niitä asiakkaita ja todettiin, että siellä ei ollut ihan niinku varsinaisia asiakkaita, vaan että oli jotain semmoista vähän enemmän käyttöä, mutta kuitenkin ei oltu huolissaan, niin karsittiin sitä niin, että neuvolassa, jos tulee pisteitä 5-6, niin he tekevät huolellisen mini-intervention. Ja jos on pisteitä on 7 tai yli, niin sitten lähetetään meidän vastaanotolle. Mutta jos pisteitä on alle toi 7 ja on huolta, niin sitten tietenkin neuvola lähettää. Ja sitten tosiaan tämä vastaanottokäynti on asiakkaalle maksuton. Ja pyritään siihen, että se on niin kuin ultraäänitutkimuksen yhteydessä ja mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Käytännössä se on sillä lailla, että kun on raskausviikko jo 12, niin siihen yhteyteen. Sitten tosiaan, jos on kieltäytyvä asiakas tai se huoli, niin sitten tulee lähetetään vastaanotolle. Joo, sitten tämä on tässä prosessikaaviona tämä meidän kenttä. Eli tosiaan meillä ensikäynnillä tehdään tämmöinen alkuhaastattelu. Mulla on siihen semmoinen haastattelulomake, mitä mä käytän niin kuin runkona, mutta et pääsääntöisesti mä en kauheasti kirjaa mitään ylös, vaan mä keskityn kuuntelemaan, mitä se asiakas sanoo. Eli siinä sitten kartoitetaan tämä asiakkaan psyykkinen, fyysinen ja sosiaalinen elämäntilanne ja sitten tosiaan tämä päihteiden käyttöhistoria. Eli aloitetaan
siitä, että mitä on käytetty ja missä iässä ja kuinka paljon. Ja sitten kaikki nämä hoitopaikat, mitä on ollut elämänkaaren aikana ja mitkä hoitokontaktit on tällä hetkellä. Sitten keskustellaan tosiaan näistä päihteiden tupakoinnin haittavaikutuksista, raskauden kulkuun, sikiöön, vastasyntyneelle ja lapsen myöhemmälle kehitykselle. Et meillä on tosiaan 1,5 tunnin aikoja siellä, niin aika paljon on asiaa siinä 1,5 tunnin aikana. Sitten tosiaan motivoidaan käynteihin, keskustellaan näiden käyntien merkityksestä ja otetaan sovitut veri- ja virtsanäytteet. Tosiaan yleensä nämä käynnit on niin, että mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, ja yleensä se on siinä, kun on 12 raskausviikkoa, ja sit samalla on sit se ultraäänitutkimus, eli niskaturvotus, mittaustutkimus, ja sitten 20 viikolla, jolloin on tämä rakenneultraäänitutkimus, 28 ja 34, ja jatkokäynnit tosiaan sitten sen yksilöllisen tarpeen mukaan. Et pyritään vähän sit limittämään neuvolakäyntien kanssa niin, että ei olisi niin kuin kovin niin kuin päällekkäisiä aikoja, että vähän limittäin. Ja sitten tosiaan sosiaalityöntekijä tulee mukaan näihin käynteihin, että ensin katsotaan se lähete, mikä tulee sieltä neuvolasta, että jos sen perusteella ilmenee paljon huolta, niin otetaan sosiaalityöntekijä sitten jo heti ensikäynnillä, mutta yleensä hän on siinä toisella käynnillä sitten mukana. Joo, mä pyrin kanssa menemään sitten mukaan noihin ultraäänitutkimuksiin, eli siinä mä sitten vähän näen, että millaisen äiti reagoi siihen, kun hän näkee vauvan. Ja ultraäänitutkimuksessa lääkäri kertoo äidille ja perheelle kohtuvan voinnista, eli katsotaan niin kuin sitä vauvan liikkeitä ja niin mitä siellä sitten näkyy, niin kaikki näistä sitten keskustellaan äidin ja perheen kanssa. Ja jokaisella käynnillä tosiaan pyritään motivoimaan äitiä ja perhettä päihteettömyyteen ja käydään läpi sitten näitä päihteiden haittavaikutuksia. Keskustellaan äitiydestä ja vanhemmuudesta ja kysellään, että mitä mielikuvia on lapsesta. Pyritään tosiaan luomaan luottamuksellinen avoin hoitosuhde siihen äitiin ja perheeseen. Joo, sosiaalityö, tosiaan hän tulee siihen mukaan. Ja hän on yleensä siinä, sitten siinä ihan alussa, että käydään sinne perheen sosiaalinen elämäntilanne siinä läpi ja sitten helppo jatkaa sitten käyntiä sen jälkeen. Eli sitten on nämä yhteistyö kunnan ja järjestötoimijoihin perhetyötä. Eli keskustellaan äidin kanssa, että mikä se on se perheen tilanne sillä hetkellä, että onko siellä sitten jo perheen. Niin, että onko jo perhetyötä olemassa, onko he jo lastensuojeluasiakkaita. Että kartoitetaan, mikä se perhetyö heillä on ja sitten se tarve sitten sosiaalityöntekijän kanssa. Ja sitten sosiaalityöntekijä kutsuu koolle verkostopalaveri noin kuukautta ennen laskettua aikaa. Ja siinä on mukana kaikki ne hoitotahot, jotka on perhettä hoitanut. Ja sitten tulevat hoitotahot myös ja tukihenkilöt. Joo, lastenlääkäri meillä tulee mukaan sitten sillä tavalla, että me tehdään sinne kooste raskausajasta ja niin hän katsoo sitten meidän HOY-lehden, sosiaalityöntekijän lehden ja sitten hän katsoo äidistä, kun otetaan näitä huumevirtsanäytteitä tai alkoholinäytteitä, niin hän katsoo ne vastaukset ja sen perusteella sitten hän niin kuin laittaa määräykset, että mitä näytteitä vauvasta otetaan. Yleensä otetaan mekoniumia, U-huume ja U-alkonäytteet. Ja sitten ottaa kantaa noihin rokotuksiin ja imetykseen ja mikä on jatkohoitopaikka synnytyksen jälkeen. Eli meillä se on vuodeosasto tai sitten vastasyntyneiden teho-osasto, missä on sitten niin kuin pienemmät huoneet ja kamerat. Ja sitten pystytään paremmin niin kuin seuraamaan sitä äidin ja vauvan välistä vuorovaikutusta. Sitten sosiaalipediatrian tarpeeseen hän ottaa sitten kantaa ja tekee lähetteen sosiaalipediatrian poliklinikalle. Pikkulapsityöryhmä toimii meillä sillä, että siinä työskentelee psykologi, psykiatrinen sairaanhoitaja ja psykiatri. Ja sinne meidän gynekologi tekee lähetteen ja sieltä sitten he pyrkii mahdollisimman pian ottamaan perheeseen yhteyttä. Eli heidän tarkoitus on tukea vanhemmuutta ja vahvistaa vuorovaikutusta. Ja
ja tota noin, niin se on kyllä sujunut ihan hyvin tuolla meidän alueella. Että oikeastaan tämä on niin kuin ainut, mitä me pystytään tarjoamaan raskaana oleville. Sitten sosiaalipediatria, poliklinikka, niin siinä tekee lähetteen lastenlääkäri silloin, kun vauva on syntynyt. Ja tosiaan vauvalle annetaan se ensimmäinen aika noin 5-6 viikon ikään vuodeosastolta tai sitten sieltä vastasyntyneiden teho-osastolta. Ja ne käynnit on yksilöllisiä, että riippuu siitä perheen elämäntilanteesta. Ja ne käynnit on ollut siihen niin kuin 3 ikävuoteen asti, mutta tarvittaessa on jatkunut senkin jälkeen. Joo, synnytyksen jälkeen niin tosiaan perhehoito tapahtuu joko synnytysvuodeosastolla tai sitten siellä vastasyntyneiden teho-osastolla. Ja vauvan vieroitusoire seuranta tapahtuu Finnecan kaavaketta apuna käyttäen. Ja sitten tosiaan niin siellä vastasyntyneiden teho-osastolla pystytään tarkemmin sit seuraamaan vauvavointia. Ja vauvasta otetaan nämä lastenlääkärin määrämät näytteet. Ja sitten sosiaalityöntekijä tapaa osastolla perheen ennen kotiutumista. Ja sitten tosiaan tarvittaessa pidetään se verkostopalaveri. Eli jatkohoitopaikka pitää olla tiedossa ennen kotiutumista. Joo, lopuksi koontina vielä tavallaan tästä yhteistyöstä, että sehän käynnistyy siitä, että äidiltä on lupa kaiken näköiseen niin kuin näiden hoitotahojen väliseen yhteistyöhön. Ja tietysti sitten, jos asiakas ei saavu varatulle ajalle, niin heistä pidetään huolta, että ollaan yhteydessä sitten niihin hoitotahoihin. Ja tavallaan aina kun hoitopaikka vaihtuu, mikä nyt tässä tilanteessa on tietysti oleellinen, että sitten kun se vauva on syntynyt, niin kaikkiin yhteistyötahoihin ollaan yhteydessä, että sitten kun perhe on lähdössä kotiin. Mutta haasteitakin tietysti on, ja tietysti se, että tunnistetaan nämä kaikki päihdeperheet, jotka tätä moniammatillista tukea tarvii, koska se on kuitenkin edellytys, että heidät saadaan tähän pyörään mukaan niin, että heille voidaan tarjota sitä tukea, mitä on tarjolla, että tosiaan löydetään apua tarvitsevat perheet. Äitien päihteiden käyttö on nyt helpompi tässä jotenkin pitää hanskassa kuin se isien päihteiden käyttö, koska äidit on ne, jotka sitten on raskaana ja jotka synnyttää. Ja perheväkivalta on aina haasteellista, jota myös löytyy näissä tilanteissa. Ja sitten niin kuin tuli jo sitä edellisessä esityksessä, niin mä monta eri tietojärjestelmää asettaa kyllä haasteita tiedonkululle. Mutta eteenpäin mennään ja paljon hyvää on saatu aikaiseksi. Kiitoksia. No niin, kiitos. Olisiko teillä nyt tähän tai edelliseen esitykseen kysymyksiä tai kommentteja? Sieltä tulee. Joo, pakko kysyä, kun puhutte, että otatte sosiaalityöntekijän mukaan, onko se sairaalan sosiaalityöntekijä vai onko se kunnan sosiaalityöntekijä ja minkä verran näitä ennakollisia sitten tavallaan niihin kuntiin tehdään sieltä Halpolilta tai neuvolasta? Joo, eli meillä toimii talossa muistaakseni 7-8 sosiaalityöntekijää. Meillä on oma lasten, naisten talossa on oma sosiaalityöntekijä ja tiivistä yhteistyötä tehdään. Joo, ja hän on sitten yhteydessä kuntien sosiaalityöntekijöihin. Hän on se, joka sitten kutsuu tosiaan verkostopalaverit koolle ja hän on se linkki. Ennakollisia lastensuojeluilmoituksia tekee tietysti hän kanssa, mutta kaikki muutkin tekee. Kaikilla on velvollisuus tehdä. Saanko mä kanssa kysyä tähän? Siis tässä oli hauskasti nämä 3 esitystä toi esiin niin kun, eri tavalla järjestäytyvien monialaisen työn niin kun praksiksi. Ja tämä viimeisin niin kuin kuvasi hyvin vahvasti tällaiseen niin kuin perinteiseen tapaan, jossa on neuvola- ja erikoissairaanhoito ja sosiaalityö, sairaalan sosiaalityö ja kunnan sosiaalityö ja näitä lähetekään. Että sana lähete tuli monen kertaan, kun Olli aloitti sanomalla, että perhe ei koskaan niin kuin koe lähetettä. Sellaisena hyvänä tapana toimia. Kuitenkin teillä nämä yhteistyökuviot kohtuullisen niin kuin kuulosti siltä, että ne on rakentunut. Mä olisin kysynyt, että kun siinä kotiutumisvaiheen verkostopalaverissa te mainitsitte, että siinä tulee kaikki perheen hoitotahot.
Nyt aika usein olemme kuulleet, että perheen kannalta olisi tärkeää, että he saa päättää, ketkä tulee verkostopalveluihin. Että niin kuin ammattimaisesti, ammattilaisten näkökulmasta kootut verkostopalverit voivat muodostua perheen kannalta liian suuriksi ja semmoisiksi, jossa on niitä tahoja, jotka eivät niin kuin oikeasti heitä auta. Eli että siis me tehdään, niin kuin, että ammattilaiset kyllä saa suoritteita, mutta perhe ei ehkä saa sitä apua, niin kuin me kuulimme tästä Sipon esimerkissä. Mä mietin, että onko tätä harkittu, että se verkosto olisikin sellainen, jossa perhe niin kuin tavallaan saa päättää, ketkä tekevät heidän kanssaan tai ketkä tulee mukaan. Se on kyllä varmaan kankea. Eli kyllä siellä on aina mukana siellä aikuispuolen sosiaalityöntekijä ja lastensuojelun sosiaalityöntekijä. Sitten on ne hoitotahot, ketä perhettä hoitaa. Kyllähän me sitten niinku keskustellaan sitä, että mikä se on se tuen tarve, mitä perhe tarvii. Ja pyritään siihen, että ei olisi montaa, vaan se tuki, jonka perhe kokee niinku tarpeelliseksi, jonka perhe haluaa. Että ei olisi niinku montaa eri hoitotahoa, vaan että olisi se yksi, minkä perhe kokee semmoiseksi hyväksi. No. Tämä on ehkä semmoinen, mitä voi kannattaa kaiken kaikkiaan niin kuin kehittää, että niin kuin varmistaa, että siellä, että ne ihmiset, jotka ovat siinä kokouksessa, on niitä, joita jo perhe kokee juuri heitä ymmärtäviksi ja heidän kannaltaan hyödylliseksi. Että muuten ammattilaiset siitä, niin kuin pitää konsultatiivisesti huolta. Ja minusta tässä Sipon esimerkissä nämä tuli hyvin esiin, miten siellä on tehty ja ollen. Ja Sipossa tietysti niin haluan itsekin nostaa esiin, kuinka valtavana arvokas on se konkreettinen, todellinen, käytännön apu perheille. Miten keskeistä se on jaksamiselle. Täällä tämä ruokahuollon ja pyykkihuollon järjestäminen niin kuin, oli esimerkiksi, en ole ikinä kuullut sitä järjestetty näin hyvin. Tämä jäi mulle kyllä yhtenä helmenä mieleen. Saanko täydentää vielä tästä äskeisestä? Tästä lähetteestä, niin se on tosiasia, että lähetekäytäntö on kankea, mutta sitten kun meidän erikoissairaanhoitolaki kuitenkin vielä menee niin, että sinne tullaan lähetteelle ja pikkulapsityöryhmä ja sosiaalipediatria on erikoissairaanhoidon toimintaa. Me tiedäkin, tämä on selvä ja se ehkä, että kun sanotaan lähete, se ei välttämättä tarkoita sitä perinteistä, että pistetään postiin ja sitten perhe saa kutsua, vai se voi tapahtua yhteisessä tapaamisessa, mutta se tarvitaan, ja tämähän tulee nyt muuttumaan. Jatketaan vielä noiden maakuntien kehittämispiloteista, ja mä pyytäisin tänne nyt Marika Paasikoski Junnista Kanta-Hämeestä kertomaan heidän monialaisesta arvioinnista ja kompassista. Moi kaikille, mä oon Marika Paasikoski Junninen, ja tuun Hämeenlinnasta. Olen Hämeenlinnan kaupungissa perhe- ja sosiaalipalveluiden johtaja ja olen myös osa Kanta-Hämeen, tai niin kuin osallistutaan Kanta-Hämeen LAPE-hankkeeseen, jossa sitten näitä asioita on kehitelty. Ja mä kerron teille lyhyesti Kompassista. Kompassi on kantahämäläinen tapa käydä keskustelua asiakkaiden kanssa heidän tilanteestaan ja myös semmoinen heidän itsearviointinsa väline. Mutta sitä ennen kuin mä kuvailen vähän Kompassia, niin mä kerron, että minkälaiseen kontekstiin se meillä liittyy. Meillä on ollut semmoinen osana maakuntavalmistelua semmoinen palveluohjauksen työryhmä, jossa me ollaan yritetty saada semmoista yhteistä näkemystä siihen, että miten palveluihin ohjaudutaan. Ja en käy noita nyt kaikkia läpi, mutta ajatus on se, että ihan siinä alkuvaiheessa olisi jollain tavalla helposti asiakkaiden ja asukkaiden saatavilla sähköisesti ja erilaisina materiaaleina niin tällaista tietoa ja omahoidon matskua. Ja sen jälkeen sitten tämmöiset matalan kynnyksen neuvonta- ja ohjauspalvelut ja sitten vasta sen jälkeen varsinainen palvelutarpeen arviointi. Ja mä nyt tarkemmin ehkä vähän kerron tuosta palvelutarpeen arvioinnista, joka jakautuu elämänkaaren mukaisesti meillä. Ja
me ollaan oikeastaan aika pitkään jo Hämeenlinnassa tehty työtä monialaisen arvioinnin suhteen. Aloitettiin joskus, mä en muista kauan siitä on, mutta vuosia sitten, kun oli Kaste-hanke. Ja ollaan sitten jatkettu matkaa tähän meidän tämmöiseen keskitettyyn lapsiperheiden palvelutarpeen arviointiin. Meillä on semmoinen tiimi, jossa on pysyvä kokoonpano, joka on moniammatillinen. Ja haaste syntyy siitä, että tiimi ottaa vastaan oikeastaan kaikki yhteydenotot ja ilmoitukset. Ja sitten meillä on semmoinen tarvitaanko apua -nappi, johon kuntalainen voi kirjoittaa tarvitsevansa apua. Ja tavaraa tietysti tulee kaikkia näitä reittejä kautta niin aika paljon. Ja ajatus tähän, että se on keskitetty, niin on tullut siitä, että on lähdetty siitä, että asiakkaan ei tarvitsisi etukäteen tietää, että mitä palvelua hän tarvitsee. Että riittäisi, että hän vaan kertoo ne omat tarpeensa. Ja sitten tämän tiimin tehtävänä on ikään kuin meidän palveluiden ja palvelutarjottimen kautta yrittää sitten löytää ne oikeat palvelut. Ja niin kuin mä kerroin, niin näitä erilaisia yhteydenottoja niin tulee tosi paljon. Ja me ollaan nyt ihan, mitä mä nyt sanoisin, tämän kuukauden sisään jatkokehitetty sillä tavalla tätä meidän tiimiä, että me ollaan segmentoitu tätä porukkaa, niin tämmöisen, mä en tiedä onko teille suuntima tuttu, mutta sitä vähän mukailtu ja sitä kautta saatu tällaiset ryhmät luotua, ja ajatus on, että sitten se arvioinnin prosessi olisi aina vähän erilainen sen mukaan, minkä tyyppisistä asiakkaista on kyse. Ja niin kuin varmaan hyvin ymmärrätte, niin on aika erityyppinen tilanne, että jos ihmiset itse ottaa yhteyttä ja haluaa apua ja on ehkä joku nimetty tarvekin, ja sitten taas ehkä ääripäässä tilanteita, jossa joku tekee lastensuojeluilmoituksen ja perhe itse ei vaikka näin lainkaan tarvetta minkäänlaiselle työskentelylle. Ja sitten tietysti se, että ihmiset tulee aika erilaisissa tilanteissa. Osalla niin kuin siinä hetkessä voi olla aika romuna se koko tilanne ja tarvitaan ihan apua siihen, että saadaan se prosessi liikkeelle. Ja sitten on sellaisia ihmisiä, joilla on niin kuin hyvät voimavarat ja he vaan tarvitsee sitten ulkopuolista apua. Ja sitten tähän kompassiin. Kompassi on siis tämmöinen sähköinen väline, itsearvioinnin menetelmä, ja siinä on ajatus, että saataisiin mahdollisimman kokonaisvaltaisesti tietoa siitä asiakkaan tilanteesta ja hänen kokemuksestaan siitä omasta tilanteesta. Ja sitten työntekijän näkökulmasta ajatus on se, että se ohjaisi sitä arviointityötä niin, että mahdollisimman kokonaisvaltaisesti käytäisiin läpi ne eri elämänalueen asiat. Ja sitten toisaalta myös se, että ohjaa ottamaan puheeksi kaikkia asioita, että ilman ikään kuin sen työntekijän ennakko-odotuksia, oletuksia. Ja se on visuaalisesti aika kuvaava. Mä näytän kohta sen, miltä se näyttää. Ja se, mikä siinä on myös semmoinen ehkä työntekemistä helpottava puoli, niin se sisältää tämmöisen toiminto-osuuden, johon on sitten koottu palvelutarjotin. Ja me on koettu, että se on siksi tosi tärkeää, että meillä työntekijöillä on hyvin hallussa, jos mä ajattelen nyt vaikka Hämeenlinnan kaupungin työntekijöitä, niin ne kaupungin omat palvelut. Mutta sitten jotenkin siinä tuoksinassa unohtuu se, että meillä olisi tosi paljon esimerkiksi järjestöjen tuottamaa ihan hyvää tukea olemassa. Ja nyt niitä on sitten koottu tuonne Kompassin toiminto-osuuteen. Sitten meillä on tällä hetkellä pilotoitavana semmoinen lasten ja nuorten kompassi, jossa on tavallaan ihan ne samat teemat, mutta
ehkä vähän lasten ja nuorten kielellä, ja se on myös semmoisella hymynaamasysteemillä tehty. Ja sitten kolmanneksi on valmisteilla tämmöinen asukaskompassi. Me ollaan aika pitkään nyt toivottu semmoista versioa tästä välineestä, että asiakas voisi sen täyttää ihan itse menemällä vaikka nettisivuille, ja sitä kautta se valmis häkkyrä, mikä siitä syntyy, niin olisi sitten työntekijän käytettävissä, ja se keskustelu voitaisiin käydä siltä pohjalta, että miltä se näyttää asiakkaan niin kuin itse jo valmiiksi tekemänä. Tässä on vaan muutama kuva, että miltä se näyttää. Ja kompassi on sillä tavalla välineen aika monipuolinen, että me käytetään sitä siinä palvelutarpeen arvioinnissa, ikään kuin sen tilanteen arvioimisessa, mutta mä tiedän, että monet käyttää sitä myös sit siellä palveluissa siten, että tehdään se siinä alkutilanteessa, sitten ehkä jossain kohtaa sitä prosessia ja sitten vielä työskentelyn päätteeksi, ja siinä myös sit asiakas näkee ikään kuin sen, että miten se tilanne muuttuu sen työskentelyn myötä. Meillä on myös, kun ollaan kilpailutettu perhetyötä, niin sinne on rakennettu sisään systeemi, jossa sit nämä meidän ostofirmat käyttää tätä kompassia, että tavallaan meidän työntekijä, sosiaalityöntekijä asettaa tavoitteita yhdessä asiakkaan kanssa, ja sitten käydään sen perhetyön yrityksen kanssa ja niiden työntekijöiden kanssa niistä tavoitteista keskustelua, ja sitten se ostofirman työntekijä tekee yhdessä sen asiakkaan kanssa sitä arviointia työskentelyn edetessä. Eli saadaan tavallaan siitä sit tietoa, että edistyykö se työskentely ja onko siitä sille asiakkaalle apua. Mä en tiedä, kuinka hyvin toi nyt näkyy, kun tää on otettu siitä näytöstä kuva, mutta tuossa siis näkyy nyt noi teemat. Ja niin kuin näette, niin ne itse asiassa on hyvin paljon samanlaiset kuin tuossa aamun Common Approach ympyrässä. Ja jokainen noista teemoista, kun klikkaa, niin sieltä avautuu sitten tarkentavia kysymyksiä. Ja kun ihminen sitten klikkaa, siinä on asteikko 1-5, niin siihen piirtyy sitten tollainen hämähäkin seitti, josta niin kuin aika hyvin näkee sen, että millä alueella ikään kuin ne asiat on hyvin, ja sitten missä sitä tuen tarvetta on. Ja sitten tosiaan, jos tämän tekee uudestaan, niin tuohon päälle piirtyy sitten toinen häkkyrä, ja siinä tavallaan näkee sen edistymisen. Tässä on nyt pari esimerkkiä siitä, että miltä se näyttää, kun klikkaa auki. Ja nämä on tehty tavallaan tämmöisillä niin kuin myönteisillä kysymyksillä, mutta kuitenkin niin, että siellä on muun muassa toi väkivaltakysymys, ja muistaakseni päihteistä kysytään. Että kuitenkin aika suurella osalla nyt näistä asiakkaista, jotka tulee esimerkiksi siihen palvelutarpeen arvioinnin tiimiin, niin siellä perheissä voi olla aika isojakin pulmia jo siinä vaiheessa. Ja tämä on sitten se lasten ja nuorten, eli ihan samantyyppiset teema-alueet, ainoastaan vaan sitten nuo hymynaamat helpottamaan ehkä sitä kyselyn tekemistä. Ja tämä ei ole vielä mitenkään yleisessä käytössä, että sitä vasta kokeillaan, mutta olen ymmärtänyt, että palaute lapsilta on ollut ihan hyvä, että se on ollut kiva tehdä. Ja tässä on sitten kuvakaappaus sieltä toiminto-osuudesta, eli sieltä voi valita, rajata ikään kuin palveluita, että mitä etsii. Ja sitten myös ne on teemotettu näiden
kompassin teemojen mukaan, että jos on erityisesti jollain osa-alueella tuen tarvetta, niin sieltä sitten näkyy, että esimerkiksi mitä järjestöillä on juuri siihen asiaan sitten tarjolla. Ja se mikä ehkä tuossa nyt on, jos mä ajattelen sitä CA:ta, niin on ehkä vähän, tai on semmoinen ero, niin se, mitä tuossa pitäisi ehkä petrata, on, että se jollain tavalla käytäisi se keskustelu myös niistä voimavaroista ja vahvuuksista. Että on pakko myöntää, että toi on ehkä niin päin, että kyllä se keskustelu herkästi lähtee niihin, mitkä siellä on sitten tavallaan lapsi tai perhe arvioinut, että on ne tuen tarpeen alueet. Mutta muuten tavallaan ajattelen, että nuo teemat on hyvin samankaltaiset ja jo nyt näkyy sellainen hyöty, että me ollaan siinä palvelutarpeen arvioinnissa sovittu, että käytetään näitä kompassin teemoja, että jollain tavalla se on niin kuin tasalaatuisempi se prosessi, eikä sit niin sidoksissa siihen, että kuka sitä tekee ja kaikki jollain tavalla käyttää sitä samaa kieltä, kun niistä teemoista keskustellaan. Mutta et sitä ollaan korostettu, että tämä ei missään nimessä ole mikään testiväline, vaan nimenomaan väline helpottamaan yhteistä keskustelua ja sitten ehkä se mahdollisuus tehdä se eri kohdassa elämän vaiheita tai prosessia, niin mahdollistaa ikään kuin sen edistymisen seurannan. Kiitoksia. Tuon sieltä nousi käsi pystyyn. Joo. Jaksa tähän. Niin, Marke Hietanenpää tuolla THL:stä. Mä olisin halunnut kysyä, että miten terveydenhuollon palvelut tulee osaksi tätä. Mua ehkä aina vähän hämää, että on palveluohjaus ja palvelutarpeen arvio ja sitten ikään kuin palvelutarpeiden arvio, vai miten tämä niin kuin on nyt ymmärrettävissä? No, jos mä ajattelen siis Hämeenlinnan, ihan missä tämä tiimi on, niin meillähän tavallaan siellä lapsiperheiden palveluissa on sekä sosiaalihuollon että terveydenhuollon palveluita. Ja jos mä ajattelen sellaista palvelutarpeen arvioa, missä on ajatus, että aina lapsen ympärille kerätään se porukka, mikä on tarpeen tai jotka jo jollain tavalla on siinä kuviossa mukana, niin ihan yhtä hyvin siellä voi olla terveydenhoitaja. Että siinä mielessä niin on ajatus, että kaikki palvelut. Mutta meillä ehkä ne lasten ja nuorten terveydenhuollon palvelut on niinku osa sitä kokonaisuutta. Mutta ilman muuta siis sitä, jos mä ajattelen sitten aikuisten palveluita, että sen mä unohdin sanoa, että mehän on aika paljon niin kuin, että vaikka ajatellaan niin, että lapsi on keskiössä, niin kuitenkin monta kertaa kyse on vanhempien erilaisista tilanteista ja pulmista ja sitten niiden niin kuin aikuisten palveluiden mukaan saaminen ehkä on semmoinen seuraava steppi. Mutta mä ymmärsin, että tässä esimerkiksi palveluohjaajat oli sosiaalipuolen ammattilaisia. Ymmärsinkö mä oikein? Mä vaan ajattelen nyt sitä, että kun mä itse asiassa itsekin työskentelen tässä samassa maakunnassa koululääkärinä ja on paljon tätä ehkä samaa siellä Forssan seudulla, että ilmeisesti on tässä hankkeessa jotenkin mukana, kun mä mietin, että on ihan niin kuin mediassakin lanseerattu, että on tämmöisiä palveluohjaajia, jotka niin kuin jota voi pyytää näitä lapsiperheiden kaikkia palveluja, ja siinä ei niin kuin missään niin kuin tavallaan siinä yleisessäkään informaatiossa vanhemmille käy niin kuin ilmi, että mistä palvelusta on kyse. Että mulle tulee semmoinen mielikuva itselleni, että voiko niin kuin vanhempi ottaa yhteyttä, kun lapsi on kipeä. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Että palvelut on niin iso kokonaisuus. Se käsittää mun päässä myös sit niin kuin esimerkiksi oppimiseen liittyvät palvelut ja muut, että onko se niin, että ne kaikki sit järjestyy tätä kautta, vai pitäisikö sitä hivenen niin kuin
täpmentää sitä, että mitä palveluja tässä niin kuin tarkoitetaan. Joo, ihan hyvä pointti. Mä ajattelen, että vaikka meillä on keskitetty lapsiperheiden palvelutarpeen arviointi, niin on toki muitakin väyliä palveluihin ja me tehdään tavallaan koko ajan yhteistyötä esimerkiksi oppilashuollon, joka on myös väylä ohjautua palveluihin, että se on siellä rinnalla. Ja sitten ehkä semmoinen, että jos lapsi on sairas, niin se ehkä tästä rajautuu ulos, siis jos on flunssa tai joku tämmöinen, missä tarvitaan niin kuin lääkäripalveluita, mutta että kouluterveydenhuolto ja neuvola on osa tätä kokonaisuutta. Joo, kiitos. Mä ajattelen, että tämä on sillä tavalla tärkeä tämä Marken pointti, että kun mietitään perheen kuormitusta, niin esimerkiksi lapsen neuropsykiatrinen oireilu, joka voisi vaatia toimintaterapiapalveluita, niin voi olla niin kuin täysin keskeinen sille koko perheen hyvinvoinnille. Ja jollain tavalla sen tarkentaminen, että tuossakin tiimissä, jota te kuvasitte, niin siellä oli osa-aikainen psykologi, mutta siellä ei ollut näihin niin kuin muihin terveydenhuollon palveluiden edustajia. Ja sillä tavalla joko sitä terminologian tarkantamista tai sitten tosiaan ottaa mukaan nämä koulumaailmaan sijoittuvat, eli oppilashuollon palvelut. Et ei kävisi vaan niin, että vanhemmat niin kuin joutuu edelleen ajattelemaan näitä erillisinä. Mä jotenkin varmaan selostin huonosti, mutta juuri näinhän se siis on. Eli meillä, että kun organisaatiot on erilaisia, niin jotenkin esimerkiksi puhe- ja toimintaterapia on osa tätä kokonaisuutta. Ja jos on tarve ottaa, ja niin kuin usein on se sitten opettaja tai erityisopettaja tai koululta kuraattori, niin he on niin kuin mukana tuossa työssä. Että toi on vaan se ydintiimi, johon sitten siitä ehkä ydintiimistä voi olla, että on yksi ihminen tekemässä sitä arviointia ja se tehdäänkin sitten koulun väen ja päivähoidon väen ja ketä nyt sitten milloinkin tarvitaan. Täällä on vielä kysymystä. Joo, Katariina Alhovuori Sipoosta taas. Tämä oli todella hyvä tämä esitys. Tykkäsin tästä erityisesti tämä visuaalinen tapa tehdä palvelutarpeen arvioita vaikutti mielenkiintoiselta. Tähän äskeiseen kommenttiin, niin myös me huomattiin se, että juuri se terveydenhuollon tai sairaanhoidon mukanaolo siinä ja sen takia niin kuin Sipoon yksi näistä ketteristä kokeiluista on se, että meillä on kerran viikossa lääkäri mukana siinä palvelutarpeen arviointitiimissä ja se on ollut todella opettavaista, että vaikka me ollaan niin kuin koottu tämmöisiä yhteydenottoja tai ilmoituksia, joita halutaan lääkärin kanssa käydä läpi, niin sitten kun hän on ollut mukana kuulemassa, niin hän on lähtenyt kommenteillaan tai niin kuin hän on opettanut meitä kommenteillaan huomaamaan sen, että me oltaisiin niin kuin missattu se, että missä kannattaa ottaa terveydenhuolto mukaan. Että kun se on sosiaalipuolen ihmiset, jotka tekee sen ratkaisun, että okei, että tässä me otetaan, niin me ei edes ymmärretty, että missä kaikessa meidän kannattaa ottaa mukaan. Ja tämä on ollut semmoinen suuri niin kuin opetus tässä yhteistyössä, että varmasti mä luulen, että ihan sama meillä pätee moneen muuhun. Ja sitten se, mikä näyttäytyy, että asiakkaathan tosiaan, he soittaa niin kuin ihan siitä samasta asiasta, he voivat soittaa terveyskeskuksen päivystykseen tai siihen meidän vastaavaan, niin kuin tähän vastaanottoyksikköön. Että tässä vielä jotain ollaan päästy eteenpäin, mutta vielä huomataan, että paljon täytyy harjoitella ja löytää ne yhteistyön pinnat. Joo, eikä varmaan tämäkään malli ollenkaan valmis ole, että koko ajan tehdään kehittämistä ja sitten ehkä myös semmoista, että välillä niinku semmoinen yksinkertainenkin on kaunista, että ei tarvita niinku 10 ihmistä, niin tämän kaltaisia asioita koko ajan mietitään. Tässä olisi vielä yksi Nanna Miettunen Pirkanmaan Lape-hankkeesta. Sä tuossa mainitsit sen suuntima kompassin
Ja heti heräsi tosiaan mielenkiinto näitä teidän kysymyksiä. Mä varmaan sua tuun tässä kiusaa vielä, mutta suuntimakompassi, siinähän on olemassa myös tämmöinen työntekijöille ja asiakkaille yhteiset, niin kuin molemmille on tämä, mitä täytetään netissä ja yhdessä. Mutta se on tehty tähän mennessä aikuisille. Ja nyt sitten tässä LAPE-työn yhteydessä on sitten meillä lähdetty tekemään sitä myös, että se täytyy saada enemmän lasten ja nuorten mielenterveysverkon nimellä. Se on nyt, mikä siellä on tehty. Ja siihen aletaan rakentamaan sitä niin kuin tekemään enemmän yhteiseksi, että sinne tulee myös, siellä on tavallaan nyt mukana myös sosiaalipalvelut ja koulut ja muut, mutta ne on tehty hyvin sieltä taussin päästä, rakennettu ja terveyspalvelujen päästä, niin me ollaan lähdössä muokkaa sitä nyt vielä enemmän yhteiseksi. Ja siihen alkaa myös kysymyspatterien rakentaminen perheille, omat kysymykset lapsiperheille. Ja sillä niin kuin olisi tosi kiinnostavaa nyt saada näitä teidän kysymyksiä. Itse asiassa tiistaina on ensimmäinen meillä kokous sitä, että sitä lähdetään työstämään ensi talvena.